Teslan roustausvideolla oli juttu, että tätä hattuhyllyä ei oikein pysty käyttämään yhdellä kerralla, jos sulla on ostoskassi mukana. Mutta se oikeasti pystyy. Se vaan pitää painaa pikkusen alaspäin, niin se liikkuu sivuun. Ja silloin voi laittaa helposti tavarat tänne. Eli jos painaa suoraan eteenpäin, niin silloin se ei lähde liikkeelle. Se menee vaan mutrulle. Mutta kun painaa hieman alaviistoon, niin se lähtee liikkeelle. Ja hattuhylly on kova, se kestää hyvin painoa. Ja syy miksi tällainen hattuhylly on tullut tähän on, että ensimmäisessä Model Y:ssä ei ollut lainkaan hattuhyllyä, niin tähän ei oikein ollut muita nopeita ratkaisuja, muuta kuin vaan tehdä tämmöiset pienet kannakkeet ja sitten kova tämmönen pahvinen hattuhylly. Tää on ihan ok. Ja tää on helppo ottaa pois. Takaa nostaa urista pois ja sen jälkeen se saa vedettyä kokonaan ulos. Helppo laittaa myös yhdellä kädellä takaisin paikalleen. Menneisyyden tuskaa kannetaan mukana, kun ensimmäisissä malleissa ei ollut näitä kiskoja. Se on se syy, miksi tällaiseen hattuhyllyyn on päädytty.